Kasnawe kurnir dua, kur zindua. Zindua karnane ve ava kaman. Zindua karnane ve ava kaman. آگاهیم بیداریم از ولایت بیزاریم آگاهیم بیداریم از ولایت بیزاریم. آگاهیم بیداریم از ولایت بیزاریم آگاهیم بیداریم از ولایت بیزاریم. Me tuemme Iranin rohkeita, jotka taistelevat näiden oikeuksien puolesta, paremman tulevaisuuden puolesta ihan kaikille. Jin Jiyan Azadi! Serkanrayda Salata! Serkanrayda Khabata! ولایتی آخوندی سرچاوی نهامتی Vilayeti ahunni serchawi nahamati. Se tilanne, mikä tänään vallitsee Iranissa, ei ole mikään uusi asia, vaan me olemme voineet nähdä ja seurata, miten tämä islamofasistinen diktatuuri on vuosikymmeniä alistanut naisia, kaikkia ihmisiä ja pyrkinyt tukahduttamaan kaikenlaisen kritiikin ja vastarinnan.